Meidän piti tehdä se Turbomikro esittelyvideo. Ai niin, no lähetäänpä nyt tänne. Täältähän se löytyy. Meidän Turbomikro. Joo. Eli eka se, mikä teitä kiinnostaa, on Popi. Eli MDS on Fanatikin erillissarjat on tässä, juu. Sitten ihan Vunikka, New Car, Black Classicia, Amerika, kuule Vunikka. Sitten tämmönen hajuste, vanne, karvanoppa, limeä, mankka on vähän vaihettu, juu. Siellä on mittaristo, ne on punaiset, valot on, juu. Sitten tietenkin, että mikä kiinnostaa, että mitä on laitettu. Niin täältä pakulle löytyy tämmönen, tässä on turbo. 50 heppaa, kyllä tällä kato mopoauto ohi pääsee. On se aika kova juttu, sitä ei tarvitse enempää katsella. Sitten peräkontista löytyy kuule, kato turbo, suomalainen. Ja sitten jos ei ole takana oliolla hajua, niin tästä ne saa hajua, kun pylly on siinä. Sitten täältä kuule löytyy, eiks tää MTX Road Thunder suppari. Ja sitten tässä on GTA 2 Special Edition 2001 Blaukutin 380 vahvisti. Tässä kato Purplekun, Everfresh, Vaniljaa, Relax, Skofrisk, Pinacolada, Suomi, Limea ja Vanilja. Ne pitää olla kunnossa. Karvanopat. Ja tietenkin tämmöisissä turbomalleissa ei ole näitä hyviä perrutuspaloja, niin pitää tämmönen extra olla. Ja sitten se millä niitä naisia saapi, niin millä saa naisen on nämä aluvanteet. Juu, minä oon Loppe Egnels ja tykkää ja kommentoi videosta. Se on moro!